Tulee! Tää maton kautta mennä, hyvä! Hyvä, puristaa vielä! Ei oo monta 100 metriä jäljellä! Vajaa 200 jäljellä! Hyvä, tulee! Tulee, puristaa. Tulee. Minuutti jäljellä. Tulee. Paina. 237 menee rikki. Hyvä. 237 alittuu. Hyvä. Loppuun asti vaan. Tulee, hyvä. Sieltä Miika takana tuo Tomi Myllylän maalialueelle. Pajani Kiminä, Tomi Myllylä aluksi ensin. Paavo juoksi ja Sarani juoksi. Ja nyt tiedetään, kuka mies on. Tomi Myllylä, Pajani Kiminä. Finlandia maratonin 2023 voittaja. 2:37 kohta tulee tuo virallinen loppuaika. 2:37.04. Eli siinähän Toni Myllylä tekee oman henkilökohtaisen ennätyksensä. Paranee 2 vuotta sitten täällä Jyväskylässä juostu aika noin 45 sekuntia. No niin, sehän oli. Toni Myllylä Kajaanin Kipinä ottaa maratonilla voiton. Tänä vuonna. Hieno. Olette puolimaratonille menossa. Toni Myllylä. Miten lähellä siinä pitää olla? No ei saa liian lähellä olla. Mun pitää vähän sun pitää tunnustella sitä niiden vauhtia. Niin. Että... Oliko tuolla paljon kun noita eroja sitten katsotaan, niin kiiroksella ohitettavia oli. Että... Niin, pitää huutaa. Niin. Se vajaa 3 minuuttia. No, vasemmalta aina ohi, että ne väistäis oikein. Aina vasemmalta juoksia niin. Ohi. Niin... Maratonari tälleen maa. Tälleen mä oon niinku, sitten niitä kehottanut niitä siellä väistämään. Niin.